Terve ja tervetuloa uuden Lightroom Classic-videon pariin. Tässä videossa aiheena on mukautuvat isomääritykset siellä Presets-paneelissa, eli miten tehdä semmoinen valmis esimääritys, joka ottaa huomioon kuvassa iso arvo. Ja sitä varten olen tullut tänne eteisen lattialle ja viritellyt vähän valoja, jotta voin ottaa kuvia viherkasvista. Jukkapoika, paha poika, mikä poika, en tiedä, kommentoikaa. Kun saan ne kuvat otettua eri isoarvoilla, niin sitten mennään katsomaan sinne Lightroomin puolelle, että miten niiden kuvien avulla voidaan vähän demonstroida sitä, että miten tämä mukautuva Adaptive ISO toimii. Eli nyt ollaan laitettu malli paikoilleen, kamera paikoilleen. Meillä on isoarvo nyt 200. Otamme ensimmäisen kuvan. Aukko on koko ajan sama 5.6, mikä on ihan hyvä aukko, jos ei tiedä minkä aukon laittaa. Laittaa 5.6. Täällä 200 lähdetään liikenteeseen ja katsotaan vielä, että valotus on about kohdillaan. Näyttäisi olevan. Pikkasen on joutunut valotusta korjaamaan ylöspäin johtuen linssistä ja kamerasta ja kaikesta sellaisesta. Nyt mennään jo 400. Napsuja katsotaan kameraan hymyillään ja sitten katsotaan, että minkälainen tuli. Tuli ihan hyvä. 800 ja jees. Sitten, no aina se tulee vähän sekoiltua, mutta ei se mitään. 1600. Ja kohinan pitäisi siis lisääntyä, mitä isompi isoarvo on. Näinhän se toimii. 3200. Jees. Ja sitten vielä 6400 laitetaan, niin eiköhän niillä kuvilla saada jo jotakin aikaiseksi. Ja kurkataan vielä ihan ok histogrammi, voisi olla parempikin. 1.3 aukon verran on pitänyt tämä valotusta korjata johtuen kaikesta. Mutta nyt on kuvat kamerassa, mennään laittamaan ne sinne Lightroomiin. Ja sitten mennään sinne Develop-moduuliin, Presets-paneeliin ja katsotaan, miten tehdään semmoinen esimääritys. Eli presets, joka ottaa huomioon sen kuvan isoarvon ja muokkaa sitä kuvaa sitten sen isoarvon perusteella. Siis yleensä sitä käytetään siihen, että saadaan se kohina korjattua nopeasti. Eli voi tehdä semmoisen esimäärityksen, missä aina se katsoo, että jaha, nyt on kuvattu näin isolla isoarvolla. Kuvassa on kohinaa, korjataan sitä kohinaa ja niin poispäin. Mutta itse asiassa tämä mukautuva isomääritys, asetus, täppä siellä, niin se vaikuttaa kyllä kaikkiin säätimiin. Että mennään katsomaan vähän, miten se homma toimii. Eli seuraava kohta, mennään importoimaan kuvat Lightroomiin. No niin, kuvat on importeerattu tuonne Lightroomiin, mutta Wikipediasta kävin kurkkaamassa, että nukkatyräkkihän se kasvi sitten on. Voitte silti kommentoida. Kommentoikaa muuten, jos tiedätte jotain lempinimiä. On muuten, ainakin jos Wikipediasta lunttaa, niin aika mukava valikoima erilaisia lempinimiä. Mutta itse asiaan, eli kuviin. Kurkataan vähän isompana ekaksi niitä noin niin nopeasti katsottuna läpi. Ja siellä on iso arvo 200 ja 400 ja 800 ja 1600 ja 3200, ja jos sitä nyt katsotaan vaikka 100% kohdalla, niin siellähän rupeaa kohinaa näkymään jo kuvan keskiosassa ainakin. Puhumattakaan, jos hypätään vielä lähemmäs, niin kohina on aivan huomattava. 6400 isolla se taitaa olla vielä voimakkaampi, ja katsotaan 200, niin siellä nyt kohina ei ole juuri ollenkaan. Tolle kamaralle se iso 200 taitaa ollakin semmoinen oikein paras mahdollinen arvo. Mutta joo, mennään tuonne Develop-moduliin. Hypätään takaisin tähän vähän pienempään kuvakokoon ja ihmetellään sitten uusi preset tai presetti tuonne jo olemassa olevien mukaan. Mutta nyt tosiaan niin lähdetään tekemään sitten semmoista vähän kokeellista työtä, eli mukautuva isomääritys tarkoittaa siis sitä, että se tutkailee tuo preset, että mikä siellä on laitettu tai mikä on se iso määrä ja sen mukaan sitten ne korjaukset. Ja nyt kun tässä on tämä 200 ja jos hypätään suoraan tuonne paneeliin, missä noita
kohinoita voi poistella, niin täällä luminanssi olisi nolla. No jos sitä nyt tutkailee vaikka 200%:llakin, niin eipä siihen tarvitse oikeastaan hirveästi mitään tehdä. Otetaan tuo 400 ja sama homma. Siihen voisi tehdä pienen korjauksen kenties, mutta hypätään suoraan tuonne 6400 arvoon ja tehdään siitä semmoinen mukavan oloinen. Eli lähdetään tätä noise reduction paneelia käyttämään hyväksi ja korjataan sieltä tuota kohinaa vaikka johonkin 60. No laitetaan nyt esimerkin vuoksi vähän korkeampi arvo, laitetaan tuonne 100. Nythän kuvasta tulee tietysti tämmöinen aika pehmeä ja tietysti tähän kasvin luonteeseen tämä sopii oikeastaan aika kivasti. Mutta eihän tämä niinku läheltä tarkasteltuna miltään kauniilta näytä, mutta esimerkin vuoksi. No nyt siis tuolla 100 tuo korjaus. En muihin arvoihin nyt puutu, ainoastaan tähän yhteen säätimeen ihan tarkoituksena. Hypätään vielä tähän ensimmäiseen ja katsotaan, että se on nyt nollassa. Jees. Hyvä. Sen jälkeen, kun ollaan nämä saatu tehtyä, niin mennään tänne presets ja plussa ja create presets. Itse asiassa ennen kuin mennään sinne, niin hyppään takaisin pois sieltä, koska tarvitaan ne molemmat kuvat valituksi, eli command tai control-nappi pohjaa. Nyt meillä on kaksi kuvaa valittuna, jonka voi tuota alhaatkin tarkistaa. Ja nyt plussaa ja create presets ja nyt voidaan valita tämä. Eli nyt pitää vaan sitten täältä, oikeastaan voisi kaikki muut ottaa pois, koska muille ei tehty mitään. Niin laitetaan täältä tämä detail ja siellä oli nyt tämä luminance noise reduction, mitä käytin. Mutta otetaan tämä detail paneeli kokonaisuudessaan ja laitetaan tuohon rasti ruutuun ja laitetaan tänne sitten mukautuva iso. Luodaan se noin. Hyvä. No sen jälkeen menen tänne 6. kuvaa takaisin. Resetoin sen. Nuikkeste. Muualle ei tehtykään mitään. Ja nyt meillä on täällä mukautuva iso. Ja nythän sen pitäisi sitten toimia niin, että mitä korkeampi isoarvo, niin sitä enemmän se korjaa sitä. Eli katsotaan vähän mitä tapahtuu. Ja nyt keskitytään tähän luminance noise reduction juttu. Eli jos on tämän ensimmäisen kuvan valinnut, ja kun tämä oli valittuna äsken, kun loin tätä presetsiä, niin nythän tänne ei pitäisi tehdä mitään. Eli jos me klikkaan tuosta, niin ei tapahdu mitään, koska se olikin nollassa. Otetaan tuo seuraava. Se on nyt nollassa. Otetaan täältä ja klikataan tuo mukautuva iso. Niin täällä se hyppää 20. Eli se tekee siihen pienen korjauksen. Voi olla ihan ok korjauskin. Sitten otetaan tämä kolmas kuva, mikä oli kuvattu iso 800. Klikataan mukautuvaa isoa. Se on nyt 40. Ja näin se nyt tässä tapauksessa lineaarisesti, nyt hyppäsin tuonne 1600 isoarvoon, niin lineaarisesti sitten korjaa tätä. Otetaan vielä tämä. 3200, laitetaan ihan tuo 200%, ennen kuin lähdetään. Tämän näköinen mukautuva iso pehmentää sen noin kivasti ja 8. Ja sitten vielä tämä viimeinen. Noin. Eli se ikään kuin näiden kahden ääripään mukaan, niin tekee sitten ne muutokset näiden kahden, niin laskee sen nyt tässä tapauksessa lineaarisesti muutti sen sitten mukavasti. Eli kahden kuvan avulla pystyttiin määrittelemään tämmöinen, mikä korjaa sitten kohinaa aina sopivasti. Ja mitään muuta se nyt ei tehnytkään. No nyt taas resetoin nämä kaikki kuvat. Voin valita useammankin kuvan kerralla ja resetoida. Shifti pohjas vaan tuolta valintanauhalta niitä tai kuvanauhalta valitsee, niin saa resetoitua. Todennäköisesti, tai no ei näköjään saanutkaan. Ei se niitä resetoinut kuin sen ensimmäisen vaan. Mutta ajattelin, että se olisi ollut niin näppärää. Jees. No nyt pitäisi olla kaikki resetoitu. Jees. Hyvä. No tämä on oikeastaan
tämä on ihan hyvä tämä näkymä 200%, niin se kertoo. Tai no itse asiassa joo, tulin toisiin ajatuksiin. Eli lähdetään nyt katsomaan, kuten tuossa videon alkupuolella totesin, että se pätee itse asiassa noihin muihinkin säätimiin, niin otetaan tämä nyt niin, että otetaan tämä viimeinen, tehdään tähän taas niinku isoimmat muutokset, ja otan tuota Basic-paneelin auki, niin teen tähän myös tämmöisen saturaation tiputtamisen. Tehdään siitä täysin mustavalkoinen. Ja miksei näitä muitakin voi säätää, mutta kokeillaan te kaksi ihan näin. Eli saturaation tiputin ihan -100, eli se on mustavalkoinen, ja menen tänne detail-paneeliin ja tämän vedän tämän noise reductionin ihan tänne 100. Eli kahta säädintä kävin nyt säätämässä. Otetaan tuo soolomode pois, niin saadaan nämä molemmat tähän näkyviin. Eli noise reduction ja saturaatio nollaan. Ja sitten tänne ensimmäiseen, niin tänne laitankin sitten, että saturaatio on +100. Tulee tuommoinen ihana Instagram-kuva. Jees. Hyvä. Eli ja täällä oli sitten taas tämä noise reduction nollassa. Ja taas valitsen nämä molemmat kuvat. Command tai control painikepohjassa klikkausta hiirellä. Ja sitten mennään taas tänne ja tehdään uusi. Ja nyt otetaan myös tämä Basic-paneeli mukaan. Muita säätöjä sinne ei tehty kuin tuo saturaatio, mutta menkö nyt kaikki. Ja laitetaan tänne mukautuva isoja. Versio 2. Ja tuo muistetaan painaa päälle. Tätä ei pysty valitsemaankaan, jos on valinnut vain yhden kuvan, että se on sellainen ihan kiva. Sitten luodaan täältä se. Ja nyt tosiaan tämä oli se ensimmäinen kuva. Voidaan resetoida tämä. Mennään tänne viimeiseen, resetoidaan tämä. Ja sitten otetaan nyt ihan sattumanvaraista vaikka tuo kolmas kuva tuosta. Ja mennään tuonne ja klikataan mukautuvaa iso versio 2. Seurataan tuota noise reductionia ja saturaatiota. Otetaan, no joo, otetaan tuo kolmonen ja katsotaan. Mukautuva iso versio 2 ja saturaatio on hiukan noussut, koska se on niinku lähempänä tätä ensimmäistä kuvaa. Ja noise reduction on kanssa täällä mukavasti tullut eteenpäin. Otetaan tuo vitonen tuosta ja tehdään sille sama homma, eli mukautuva iso versio 2. Ja nyt on saturaatio tippunut aika lähelle tuota -100 ja noise reductionkin on tuolla 80. Eli tämmöinen, ne vaikuttaa muihinkin säätimiin. Tehdään vielä kolmas versio taas, resetoidaan nämä äskeiset. Olisi muuten kiva, että pystyisi monta kuvaa resetoimaan samalla, mutta ehkä joskus. Ja tehdään nyt oikein tämmöinen dramaattinen muutos, eli tähän viimoseen, niin lyödään saturaatio tonne ja teksturi tonne ja clarity tonne ja diheissi. No ei diheissi, mutta et se näyttäisi edes joltakin. Ehkä se olisi niinku se kontrasti tuonne. Nyt tuli tämmöinen aavekuva. Tätähän voisi käyttää sitten Photoshopin puolella. Tiedätte kyllä noitten tasosekoitustilojen kanssa, mutta ei ole tämän videon aihe se. Eli saadaan tämmöinen haamukuva ja täältä heitetään vielä tuo noise reduction taas sinne. Laitetaan nyt vaan tähän puoleen väliin. Niin 50. Nyt meillä on tämmöinen hauska kuva. Ja ensimmäinen sitten taas, jos katsotaan näitä säätimiä, niin texture, clarity ja saturation, niin tehdään täällä sitten taas päinvastoin. Saturationit, no sen pidetään tässä, joo, sen verran muuta, mutta clarity ja texture tänne. Niin saadaan sitten tämmöinen, itse asiassa nämä kaksi kun yhdistää se Photoshopin, mutta ei mennä siihen. Jees, eli nämä kuvat nyt on ne taas lähtökohdat. Taas valitaan ne molemmat. Ja luodaan uusi mukautuva iso ja versio 3. Taas nämä saa olla molemmat valittuna. Ja minkä unohdin? Unohdin yhden jutun. Otetaan tämän vielä pois täältä.
Permanently, joo. Vieläkin on kaksi kuvaa valittuna, niin meni vähän niin kuin uusiksi mukautuva ISO, ja tuo piti valita, muistakaa unohtamatta olkaa. Noin. Nyt meillä on taas tehty, ja me laitetaan resetoiden nämä molemmat kuvat, ja valitaan se kaksi joku muu, että päässään tosiaan tuohon resetointipuuhin. Noin. Katsotaan nyt tuohon vitoskuva, jos siihen laittaa tuon versio 3, niin tutkitaan taas tätä noise reductionia, ja sitten meillä oli täällä texture, clarity ja saturaatio. Ja saturaatio on melkein miinus 80 enää samalla. Tai sitten hypätään tuonne kakkoseen ja sama homma, mukautuva iso versio 3, tuijotetaan taas sitä oikeata reunaa. Vielähän se ei muuta, mutta kun klikkaan, niin näin. Eli tämmöisiä pystyy tekemään. Ja tosiaan niin tämä kun ottaa huomioon muutkin säätimet, niin siinä voi lähteä sitten vähän sen pohjalta rakentelemaan sitten juttuja. Ne taas on kaikki resetoitu ja tiedä sitten. Joo, näyttäisi olla. Et ihan tämän Basic-paneelin, tietysti tämä Tone Curve ja värimaailma, niin luulen, että ei se sinne, mutta eihän se mitään maksa kokeileminen. Tätä nyt on ehkä hankala sen laskea, mutta tämä voisi ehkä jopa toimiikin. Tehdään ihan testi. Sen tiedän, että Basic-paneelin säädöt nyt ainakin toimii mukavasti, mutta tehdään täältä vielä tämmönen, vetään nämä tänne ja nämä vaikka tänne. Ja nyt on tuo viimeinen kuva valittuna. Ja sitten detaili taas pistetään tuonne sataseen. Ja sitten hypätään tuonne ensimmäiseen. Ja täällä kun oli nämä kolme viimosta vetty tonne, niin tehdään täällä nyt kolme viimosta vetää tänne. Muutan siis noita värisävyjä, jonka ehkä nyt tuosta kuvastakin huomaa. Yes. Ja sitten valitsen taas nämä molemmat. Nyt vaan pitää katsoa, että koska se muutos on tänne HSL-paneelissa, niin ensin valitaan tuo, ettei unehdu. Tuo voi ottaa pois ja tuotetaan päälle. Ja mukautuva ISO. Noin. Nelosta ei ollutkaan vielä. Yes. Sitten valitaan taas pelkästään tuo ja resettiä ja pelkästään tuo ja resettiä ja katsotaan mitä käytetään. Neljäs kuva, mennään tuonne mukautuva iso versio 4 ja klikataan, niin kylläpä vain. Väitän, että kaikissa missä tuommoinen säädin on selvästi käytettävissä, niin se toimii. Käykää kokeilemassa niitä develop moduulin noita paneeleita ja kommentoikaa, jos löysitte jonkun mikä ei toimi tai mikä toimii ja mistä saa kevilleen juttuja, mutta näin siis saadaan tehtyä esimääritys, näin härmän kielellä, joka siis ottaa huomioon sen kuvan iso arvon ja sen mukaan tekee sitten säädöt. Jees. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa, illan jatkoa, yön jatkoa, aamun jatkoa, mitä ikinä. Nähdään taas sitten joskus seuraavan Lightroom Classic-videosarjan puitteissa.